No nyt on opa tullut tänne Apon keittiöön Nakkilan kirkon vaiheelle. Meillä olisi tarkoitus nyt tehdä sitten tätä saaristolaisleipää. On tuolla netistä saanut ohjeita siihen. Niin kokeilla, ei olla ennen sellaista tehty. Niin kokeillaan. Mä aloitan nyt näistä tarvikkeista, mitä tähän kuuluu. Niin mitäpäs esittelen ne nyt sitten tässä. Elikkä, niin kuin näette, niin siinä on räpsöön saaristolaisleipää. Ja tuo räpsö tarkoittaa reposaarta. Se on reposaaren lempinimi se räpsö. Punasipulia, sitruunaa, valkosipulia, ahtisilliä, ranskankermaa, tilliä, voita. Siinä ne on tarveaineet. Että ruvetaan varmaan eti ensimmäisestä tekee nyt tosta sellaisesta massasta. Niin sitä massaa tuon leivän päälle, niin saadaan se jääkaappiin sitten vetäytymään. 58-vuotias. Näin. Nyt on sitten kamera päällä. Nyt leikkaa pois tuo pätkä sitten. Ei mitään. Hämminkin. No nyt ruvetaan sitten tekemään niihin saaristolaisleipiin tätä sellaista sörsseliä, joka laittaa sinne jääkaappiin vetäytymään. Se alkaa punasipulista. Tästä on komea punasipuli. Nyt pistää vauhtia tähän. Näin. Kyllä on kaunis. Kattokaa. Lähteekin hyvin. Lähtee. Ai ai. Siinä on sipuli. Tää varmaan riittäs. Mitä sä Anne sanot, puolikas riittäs? Kyllä. No kuudelle leivälle. Mutta se isompi puolikas. Mitä se isompi puolikas varmasti piisaa? Tää pitäis nyt saada tietysti aika pieni, kyllä on terävä, on veitti, tää on hyvä. Kerrassaan mainio. Punasipulia. Näin. Ja sitten tässä vaiheessa pitää aina meikata vähän tuo sorme, että saadaan tätä makua sitten. Verta kokeiletään makua ruokaa. Ja näin. No siinä on sipuli. Näissä ei mitään muuta. Laitetaan tänne, tehdään tähän se sörsseli. Ja sinne tulee nyt sitten punaa sipulia. Laitan vähän tonne. Määnikkästi. Aina se yksi menee lattialle tietysti. No sitten siivotaan loput. Siivotaan sitten loput. Tää jää nyt yli. Ei mene enempää tuon punasipulivat. Sitten se lataa silliä. Nyt pitäisikö tuohon laittaa kun paperi alle, ettei tuo lauta? Niin tulee sinne. Näin niin. Mä hakeen. Oota, ois tuokia hakee. Joo. Leikkaatko sä sit pois se kohde? Joo. Jos siellä voi. Folio pistetään. Folio laittaa. Joo, me ei haitettu pois. Joo, hyvä. Joku lauta. Nyt tää itse kuningas. Elikkä annakaa ne haarukan sieltä. Missä sitä on? Saadaan silliäkin. Näikkästi. Nyt ollaan näitä pikkuapureita tässä. Mä en tiedä, mä en ole koskaan ikinä tehnyt tätä, mutta
Tämä on nyt tärkeä minusta, tässä mä tiedän jo etukäteen tämän, että ei käytetä mitään vanhoja silliä, vaan se väkevöityy sitten ja sitten avataan purkki justiinsa ennen kuin tämä laitetaan tänne sörseliin, koska se, sit se on raikasta se silli ja hyvä maku. Se rupeaa tulemaan se rasvaisempi maku sieltä, sit, kun se seisoo. Sano Sanne nyt, mikä pizza olisi. Lasken nyt silleen, että 6 leivälle. Joo. Tää on ihan... Minä en tätä ole tehnyt, mutta siinä on. Noni. Olkoon sitten. Niin. Anna mulle se haarukka. Joo. Laita se kiinni, ettei vaan kaatu. Anne vetää. Maistiaiset. Niin. Onhan se. No niin, ja nyt näitä laitetaan punasipulien joukkoon. Ai, kun on helppo leikata. Tällaisia kuutioita. Pistää vauhtia tähän. Vauhtia tähän on. En ole ikinä syönyt edes täällä. Mutta tää on nyt, on tuolla nähnyt, niin tää Ahvenanmaalla ja siellä suosittu ruoka. On. Apo ei epäile. YouTubesta on nähnyt. Tätä on tehty monet nää karavaanarit on, mitkä harrastaa ruoanlaittoon. On nähty muutamatkin filmit ihan tästä. Tämän tyyppistä leipää tehneet sitten. Näin. Ai niin, joo. Nyt mä annan tän heti pois. Nätisti, ettei se nyt lentele tuon meistä. Anne ottaa. Noin. Ja sitten? Pyystä lautaa vähän. Ei kai tänne sitten muuta. Kun tämä. Elikkä Veen Raasse kotimaista tätä Ranskan kermaa. Ja voi laittaa tuolla. Noin, siinä. Sitruunaa sano Anne, hyvä. Sitten tilli vielä. No tässä on tää niin terävä leikki. Tää vähän kattoo tätä. Ja tätä apolle tosta noin sitruunassa tarvii kummisi sitä johonkin. Pikkasen puhutaan sitruunaa. Aina tekee poikaa sitruunan makuun. Saanne, ottiko se mulle oluen? Kokille. Kyllä se Anne aina muistaa kokille olutta. On se niin ihana. On se niin ihana, Anne. Muistaa vanhaa kokkia. Ei, ja sitten kuule vielä tilliä. No pitäisikö saksia leikata? Joo. Mä otan vaan vähän tuonne esituolta jäljellä. Siellä oli. Ai siellä oli jo. Täällä on sakset. Sakset ja... Nyt jos miekin rupesin kuiskaan, niin kuin noita ostaa porukkaan. Niin kuin me kuiskaillaan. Kuka saa mikä selvää? Älä lattialle laita sitä. Tää? Kyllä se saa sieltä siinä. En mä usko, että se sen kummempilaan. Mutta nyt reilusti sitä. Joo, tää on mieton mausti. Sitten vähän pinnalle jätät sitä. Joo, tossa on nyt pinnallekin sitä. Hop. Mä tykkään tiilistä. Se on hyvä.
Tiili on hyvä mauste, musta. Se on tosi hyvä. Joo. Tätä tässä tulee just sopiva. Laitatko sä pippuria jo? En laittanut muuten se vielä. Mistä? Tässä on musta pippuri ja mikähän sä et pelaa? Kansi pois. Onks tää jo jengoa? Ei ku kansi pois, siis se vaan se muovi. Aha. Lippa. Se. Sit vaan veivaat siitä niinku sulla. Ai jaa, tää on näin hieno. Olis muu täällä hienompikin. Joo. Kyllä siitä vissiin tulee tässä. Näkyy. Joo, meillä on kans tuulai. Tuulaja. Hei, mua osti 60-vuotias lahja. Mä sain firmalta joskus. Aha. Kaks. Kyllä tänne meni tää pippuri. No hyvä. Laita se kansi kiinni siihen. Ai mitä? Saa puhua. Kyllä, ei tää on niin... Nokon nukaan. Vakavaa. No niin. Ja sitten... Mä rupeenkin noita valkosipulien kimppuun ja ne paistetaan voissa ja sitten leikataan leivät ja tätä laitetaan siihen päälle ja kaikki onkin sitten valmista. Tuossa nyt ei ole mitään tuossa valkosipuli. Tän saa Anna laittaa. Jääkaappi. Jääkaappi laittaa kanssa. Maistaako se hyvää? Siinä voi olla, että suolaa puuttuu. Kyllä mä laittaisin suolaa tähän. Mä laittaisin? Joo. No laitetaan sit suolaa. Oo, varovasti. Kämmenelle! Niin on joo. Ei yhtään. No ei yhtään enempää. Kato se. Ripoutuu sitten se. Sieltä se silli tulee, sieltä se saa taas suolassa. Suolahan irrottaa aromit. Niin. Elikkä tää on sörsellä nyt tässä. En jää viitin vilmata, se on yksi ton valkosipuli kanssa. Että laitetaan tää nyt sitten jääkaappi tekeytymään ja laitetaan vilmikokki ja sitten kun... Palataan astialle, kun viimeistellään näitä leipiä sitten. Valkosipuli voiseossa paistetaan saaristolaisräpsöä leivät. Tuonne ilmestyy reikki. Se antaa laajakulma kuva, niin se ottaa vähän pois. Joo. Katsotaan nyt, miten tämä onnistuu. Aika hyvä näköistä ainakin. Näkyy. No niin, ja nyt sitten onko tämä leipien paistoja. Tässä valkosipuli voissa. Tätä on nyt puolet, musta tuntuu, että piisaa. Tällainen rökäys voita. Siitä. Tässä on valkosipulia sitten siihen. Tässä on löipää. 6 palasta kaunista. Räpsöölaista. Mikä se nyt oli? Reposaari. Siellä. Se on niin... niin piilossa se. Miten se nyt on? Odotellaan nyt. Oikeastaan ysimmä nyt. Hiukan ylemmäs täytyy saada. Se? Täytyy saada hiukan ylemmäs. Joo, näin voi suunnata sitten. Näin. No niin. Ja siitä kiristää. No, nyt meni hiukan liikaa. Joo, siitä löystennät. Siitä sitten taas. Sä katso sun kuvas siihen. Joo. Noin, ei se tarvi kato pöytä näkyy. Joo. No niin. Nyt annetaan sen lämmetä sitten ja valkosipulia tässä näin. Sitten paistaa leivä, tulee hurmaava tuoksu. Hetkinen, nyt tärkeä nurkki. Missä se minun olueni? Täällä. Täällä sujuu niin hyvä. Viimeksi meni vähän pieleen se.
Ei tää joka kerta, kun tässä apokeittiössä kuvaat, että se meni vähän niin kuin pieleen. Tää oli pysillä. Noni, nyt se on hyvä. Joo. No, en tiedä mikä siinä meni, vähän sellaisessa sääläyksiksi se on. Nyt on tehty vähän niin kuin pala palalta sitten. Hallittaa sitä hommaa. Eikö tässä ole valoja tässä? On, paina siitä vaan päälle. Mistä? Siitä. Ei kun siitä, no ihan ei mitään haittaa. Toisesta siitä vasemman, enemmän oikealle. Enemmän oikealle? Siinä. Täältä? Kyllä. No niin, nyt kyllä näkee. Nyt meillä on valoja täältä, sit tulee täältä ja tuolta. Korkealla nyt tuo valo. Tässä ei varmaan ole väriskyitä, mitä pihvejä tehdään. Nyt laittaa heti jo nää valkosipulit tirisemään täällä. Nyt leviää huumaava tuoksu. Aijaa. Rakkaat katsojat, tällaista kokkausta taas sitten tehdään. Nyt voidaan laittaa keiskalle se varmaan. Laitetaan vaikka kutokin. Pärttiinkö liikko? Ei. Tuoksuu hyvä. Mitä? Tuoksuu hyvä. Joo, tuoksuu. Neljäistä valkosipurille tuoksuu. 160 asteisessa. Sä tykkäät valkosipurille. Joo, mäkin. 160 asteisessa. Mä katsoin noitten kahvipannuja. Teijä, minun. Mitä? Minun. Ai sinun. No joo, itse mitään. Raija ja sun. Raija, kun se on Arja. Arja. Arja ja mun puoli kyllä. Niin. Joo. Kato se mennä vähän. Ai ei kun mikään tuoksu. Joo. Ja nyt laitetaan sitten, kun tässä on nyt tätä. Oh. Nyt ne leivät. Ne leivät tähän valkosipuli voi seokseen. Näitä laitetaan suoraan Reposaaren räpsöön. Matus ne kaikki leivät sinne. Se on sellainen kerhokin on olemassa, kun räpsö on papa. Ja niillä on kymmeniä erilaisia vanhoja tunturimopoja. Vielä ne ajelee. Niillä on kokoontumisajoja ja kokouksia kaikki. Kivaa kerhotoimintaa, ihan varmasti. Räpsö on papat. Mahtuuko sinne kaikki? Mahtuu tyhjää vaan. Joo, kun on kasari. Ahkoja. Onko sulla tähän kantta? On en se, tarvi siinä nyt kaapissa. Joo, en mä tarvi nyt. Tällaista voisi vaikka kokonaisen kanan tehdä. Mm-hmm. Laittaa kuule paistaa ekas, laittaa pohjalle vaikka appelsiinituoren mehua puristaa ja kulmakaapi se on. Joo. Kasarin tai toi kanne. Joo. Nyt oli tuolla missään City Marketissa oli muistaakseni tarjouksessa kokonaiskana. Vai liekko oli pikkapaussa? On aika iso ja 1,6 kiloa. Joo. Kato Adilo on samalla kahvikeitti kuin meikki. Mokkamaster. Ai niin joo. Ari-Pekalta myös saatiin se mokkamaster. Nyt voidaan laittaa vähän. Ah, kun ihana. 7. Joo, no, mitä? Ei mitään. Anne ihmetteli, kun samalla kahvikeittikö meillä. Tulee virte. Suuntaan. Mä oon vaalinnut sitä kuin kulta. Ja onko se hyvä? On se hyvä. On hyvä. Todella hyvä. Kyllä se siipeet oli vähän saanut, mutta. No ei se mitään haittaa. Se ei haittaa meille yhtään. Pesin just eilen sen pannukin. Tää on 2 kuukautta ollut tällä, nyt kun mä aina täytän vaan tällä ton
Joo. Ja tähän vaan huuhtelen näin kahvia. Niin joo, mä oon pesin eilen just tota. Sitä rupes kertyä vähän sitä kahvirasvaa sinne. Ei kannata kaataa pannusta, kun joo. Erivinen. Joo. Kyllä mä oon ollut tyytyväisin. Hyvä. Oikein tyytyväisin. Onko toi vielä kahva kääntävä? Oo. Kun tummaa leipää, niin hän näe koskaan olisi kääntetty koskaan. Ja sit mä saa jäähtyä ennen kuin laitetaan sitä töitä. Sun pitää nostaa siihen talouspaketin päälle. Tehdään näin. Anne on siinä, ettei tuu niin hirveen rasvasia sitten. Totta töriset. Se vähän pärskii tätä. Sillä ei ole mitään merkitystä. Kuuluukin pärskiin silloin, kun tehdään ruokaa. Ja. Se ihan kiehuu toi rasva tosta läpi ja ton leivän läpi. Sä voit pistää hellan pois ja sitten siirtää sivuun ja antaa olla siinä hetken aikaa. Niin. Joo. Kukone. Mä en nyt kokkia rupee neuvoa, mutta kyllä. Ne palaa. Joo. No nyt on. Alkaa olla noita valkosipulit vähän värinen, se on oikeastaan. Laita vaan sivuun ne, se pannu. Eikä ole sammutettu koko levyä. Eiköhän nää oo. Oo, nostelet siitä sitten. Niin se mittaa vaikka valkosipulet ihmisessä. Ei se mitään. No laitetaan tohon leivipaperin päälle, se on Anne keksintö. Nää on tosiaan rasvasia nyt. Imisi tuota ylimääräistä voita pois niistä. Jäähtyköön, niin sitten laitetaan se sörsseli siihen. Sitten syödään. Sitten syödään. Nautitaan. Niin. Nautiskelua. No nyt tämä voi laittaa vähän. Voi olla, kun sä nyt tiputat sitten. Se oli virhe. No niin, tällaista näin. Sitten otetaan se maisteluvideo vielä tää jossain välissä. Nyt on päällä. Tämä on nyt se kuuluisa katsojien toivomuksesta, mitä maisteluvideo, että maistetaan nyt. Kerros nyt Ossi ensin, mitä tässä on. Mä kerroin jo. Kerroitko? Joo, kerroin. Nyt maistellaan. Nyt vaan maistellaan. Hyvä. Ja hurjasti silliä. Miten tuo silli tulee semmoinen kiinnostaa? Minä arvioin. On se ihan rutisee ollut. Hyvä, on hyvä. On kyllä. Nyt tätä apon. Miten nää oli näin? Kantarelle. Martina. Ai ihan hyvä. Kova. No. Hyvä, että mun tee suola. Me jäädään nyt nauttimaan tähän näin, niin nauttikaa tekin sitten. Eki vanna se kanssa. Nauttikaa tekin. Ai jaha, mitä mä nyt tekisin sitten. Poikki! Kiitos kun katsoitte tämän videon ja pistäkää sitten tykkää-nappulaa ja kaikkia tilausnappuloita sinne sitten. Mahdollisimman paljon.